Jorma Jaakkola kertoo, että Suomen presidentti Mauno Koivisto teki niin sanotussa Koiviston konklaavissa, eli oikeuspoliittisessa seminaarissa 26. maaliskuuta 1992 valtiopetoksen. Väite valtiopetoksesta, joka ei vanhene koskaan, on kova. Muistisairas Koivisto ei sitä enää ymmärtänyt, tai sitten hän ei enää välitä aiheesta yhtään mitään. Jorma Jaakkola on tutkinut niin sanottua pankkikriisiä yhdessä Kielti eli Kelle Möllerin kanssa. Sitä on tutkinut ja siihen on kantaa paljon ottanut myös Velallisten tuki ry:n tiedottaja ja oikeustaistelija Hilkka Laikko. Jaakkola sanoo, ettei hän kritisoi EU:ta, vaan Suomen oman valtiojohdon ETA, EY ja EU-päätöksentekoa. Hän kertoo, että oma tutkimukseni alkoi joulukuussa 1999 salaisesta EMU-varaumapöytäkirjasta, josta sain kopion ennen kuin korkein hallinto-oikeus teki valtiopetokselliseen toimintaan ryhtyneitä suojelevien salaamisratkaisunsa. Valtiohallinnon päätösten julkisuus on demokratian perusta. Salailu kuuluu diktatuuriin. Jaakkola sanoo, että niin sanottu pankkikriisi on vain sivujuonne Suomen perustuslain ETA, EU ja EU-mukauttamisessa. Suomen alkuperäinen perustuslaki oli maailman modernein todellisen demokratian ja yhteiskunnallisen vakauden takajana. Kyseiset perustuslain pykälät olivat kuitenkin ongelmallisesti esteenä jo ETA-jäsenyydellä. Hän myös sanoo, että jotta perustuslain EU-mukautus saatiin operoitua, tarvittiin tarkoituksella vahvalla markalla tehty lama. Jorma Jaakkola tuo mielenkiintoisen näkökulman esille sanoessaan, että varsinaisesta pankkikriisistä ei vielä kesäkuussa 1991 puhuttu mitään. Mutta ETA-direktiivin mukaan pankkien oli täytettävä 8% vakavaraisuus. Jaakkola kertoo, että Koivisto asettautui tuomioistuinlaitoksen yläpuolelle jo ennen niin sanottua Koiviston konklaavia. Koivisto oli esittänyt korkeimman oikeuden presidentti Olavi Heinoselle toivomuksen, että korkein oikeus tekee Tampereen aluesäästöpankin yksipuolista koronnostoa koskevassa oikeuskäsittelyssä pankin edun mukaisen ratkaisun. Heinonen ei totellut Koivistoa. Koivisto arvosteli korkopäätöstä, vaikka KKO oli lausunut, että yksipuolinen koronnosto ei ollut mahdollinen. Yksikään taho ei puolustanut Heinosta niin sanotussa Koiviston konklaavissa. Jaakkola sanoo, että presidentin vaikuttaminen korkeimman oikeuden ratkaisuun on jo toivomuksena valtiopetos. Etusijalla on, että presidentti noudattaa perustuslakia, joka on säädetty kaikkien kansalaisten turvaksi. Jaakkolan mielestä Suomi lakkasi niin sanotussa Koiviston konklaavissa olemasta oikeusvaltio, koska hallitusmuodon 2 pykälään oli kirjoitettu vallan kolmijako. Sitä ei tässä noudatettu. Hänen mukaansa: olen skeptinen lamavelkaisten asemaa korjaavan lainsäädännön toteutumiseen, koska euroalueella pukkaa uutta pankkikriisiä. Ainoa keino on kansannousu Suomessa tapahtuneen valtiopetoksen vaatimiseksi oikeuskäsittelyyn. Loppukaneettinaan Jorma Jaakkola sanoo, oma raha ja Suomen Pankin keskuspankkirahoitus on ratkaisu Suomen pelastamiseen. Lue lisää niin sanotusta pankkikriisistä ja Jorma Jaakkolan haastattelusta Karjalan Kuvalehdestä, joka julkaistaan 2. maaliskuuta 2017. Kiitos, kun kuuntelit.